Föllärit on hauska ja näppärä tapa liikkua kaupungilla. Mutta miten föllärien vuokraus toimii? Tässä ohjeet. Lataa Donkey Republic-sovellus App Storesta tai Google Play-kaupasta. Rekisteröidy käyttäjäksi ja lisää maksukorttitiedot. Etsi kartalta asema ja valitse vapaa pyörä nimen perusteella. Pyörä on nyt varattu sinulle. Voit avata pyörän sovelluksen kautta painamalla avaa. Pyörän oranssi lukkonappi aukeaa napsahtamalla. Nauti pyöräilystä. Palauta pyörä asemalle. Paina lopeta vuokraus. Ja sulje lukko oranssista napista alaspäin painamalla. Jos sinulle tulee ongelmia pyörän kanssa, voit olla yhteydessä asiakaspalveluun. Lisätietoja www.föli.fi/fölläri.